Hyvää huomenta, rakkaat kuulijat, ja tervetuloa Tinja-tontun puuroporinoihin. Tänään on joulukuun 14. päivä, mikä tarkoittaa, että jouluaattoon on enää 10 yötä. Täällä Korvatunturilla lahjojen paketointipajassa on ollut vilinää ja vilskettä, ja mukana myös yllätyksiä, joita vain tonttumaailmassa voi tapahtua. Kaikki alkoi, kun paketointipajasta alkoi kuulua sekavia huudahduksia ja epätavallista mutinaa. Kun astuin sisään, huomasin heti, että jotain oli pielessä. Tontut seisoivat ympäri huonetta hämmentyneinä ja pöydillä lojui hylättyjä lahjoja ilman kääreitä. Keskellä kaikkea hässäkkää seisoi Toivo-tonttu, joka näytti siltä, että hänen tonttulakkinsa tupsu voisi pudota millä hetkellä hyvänsä. Hänen kulmansa olivat kurtussa ja hän huitoi käsillään epätoivoisesti. "Tinja, lahjapaperi on loppu", hän huudahti. "Sehän on mahdotonta. Juuri eilen Kilketonttu haki varastosta lisää suuria rullia, joissa oli tähtikuvioita, kultaisia raitoja ja tonttujen suosikkikuoseja. Ei lahjapaperi voi loppua yhdessä yössä." Kilketonttu, joka on Korvatunturin laatuvastaava ja pitää huolen myös paketointipajan järjestyksestä, punastui ja kaivoi tonttuvihkonsa esiin. "Kyllä minä laskin rullat tarkasti", hän mutisi puolustautuen ja selasi muistiinpanojaan. "Eilen hain varastosta 5 uutta rullaa ja jokaisessa oli vähintään 100 metriä paperia. Ei tämän pitäisi olla mahdollista. Jotain outoa tässä on." Kaikki katsoivat toisiaan epäluuloisina. Paketointipaja on aina varustettu viimeisen päälle. 10 rullia kauneimpia papereita, nauhoja kaikissa sateenkaaren väreissä ja pieniä koristeita, jotka saavat jokaisen paketin näyttämään taideteokselta. Mutta nyt kaikki paperi oli kadonnut jälkiä jättämättä. Kävimme läpi kaapit ja laatikot, jopa huoneen kulmassa olleen vanhan vaatenaulakon, josta joskus löytyi kadonneita tarvikkeita. Mutta ei, lahjapaperia ei löytynyt mistään. "Tämä ei voi olla totta." Topi-tonttukin jo mutisi ja pudisteli päätään niin, että hänen glitteriset poskensa kimaltelivat entistä enemmän. Poskien glitter oli muistutus aiemmasta kuuluisasta glittervahingosta, josta puhuttiin vieläkin Korvatunturilla. Viimeksi kun Topi oli yrittänyt koristella puisia leikkijunan vetureita kultaista glitteriä käyttäen, hän oli vahingossa kaatanut koko purkin paitsi pöydälle, myös itsensä ja läheisien tonttutoveriensa päälle. Glitter levisi ympäriinsä ja vielä viikkoja myöhemmin sitä löytyi niin työpajan työkaluista kuin tonttujen sukistakin. Kuten Toivo oli silloin sanonut, glitteri on kuin joulun ilo. Kerran jaettuna se pysyy kaikkialla ikuisesti. "Ehkä tauko auttaisi", ehdotin. "Mennään keittiöön hakemaan lämmintä glögiä ja mietitään yhdessä, mitä tehdään seuraavaksi." Astelimme keittiöön, mutta siellä odotti näky, jota kukaan meistä ei osannut odottaa. Kaikki keittiön tarvikkeet, ihan kaikki, oli paketoitu. Kattilat, vispilät, glögikauha ja jopa piparkakkumuotit oli vuorattu kauniilla lahjapaperilla. Joku oli selvästi nähnyt vaivaa, sillä jopa liesituuletin oli saanut koristeellisen rusetin päälleen. Glögipannu oli päällystetty hopeanhohtoisella kääreellä ja sen kylkeen oli kiinnitetty pieni rusetti. Mutta suurin yllätys odotti keskellä keittiön pöytää. Siellä istui tonttunukke, jonka ympärille oli kiedottu lahjanarua niin tiukasti, että se näytti aivan siltä kuin se olisi jäänyt kiinni itse teossa. Nukke virnisteli ilkikurisesti ja sen edessä oli viesti. "Terveisiä Keppostontulta.
Iloista paketointipäivää. Huoneessa oli hetken hiljaista. Kaikki tuijottivat näkyä. Sitten Toivo rikkoi hiljaisuuden. Tämä on kyllä niin klassista keppostonttua, että minä en tiedä itkeäkö vai nauraa. Ja arvatkaapa mitä? Me kaikki repesimme nauruun. Vaikka tilanne oli aluksi tuntunut kaoottiselta, nyt näimme kuinka keppostonttu oli vain halunnut muistuttaa meitä siitä, että joulun valmisteluissa tarvitaan myös pilkettä silmäkulmaan. Kun nauru hiljalleen laantui, päätimme improvisoida. Meillä ei ole aikaa jäädä surkuttelemaan. Käytetään mitä löytyy ja mitä saamme pelastettua keittiöstä. Topi löysi pinon vanhoja sanomalehtiä ja Hanna Tonttu ehdotti, että voisimme käyttää myös varastosta löytyneitä karttoja. Tämä voisi jopa näyttää tyylikkäältä, Hanna sanoi ja sitoi sanomalehden ympärille kanelitankoa ja pienen havunoksan. Mutta tietysti, kuten aina korvatunturilla, joku vei luovuuden vielä askeleen pidemmälle. Nippetonttu päätti kokeilla leivinpaperia ja lisäsi siihen kaakaotikkuja koristeeksi. Hänen pakettiinsa muistutti lopulta enemmän piparkakkutaloa kuin lahjaa, mutta ainakin se herätti ansaittua huomiota. Paketointipajassa alkoi jälleen syntyä valmiita lahjoja, kun lahjapaperia oli saatu pelastettua Keppostontun keittiössä järjestämästä kepposesta ja oli keksitty uusia vaihtoehtoja lahjapaperille. Tontut keskittyivät nyt työhönsä. Jokainen tonttu teki parhaansa saadakseen lahjat käärittyä ennen päivän loppua. Mutta yksi tonttu, Toivo, seisoi keskellä pajaa ja tarkkaili muita miettelijän näköisenä. Sitten hän oikaisi tonttulakkinsa, rykäisi kuuluvasti ja kohotti äänensä niin, että kaikki pysähtyivät katsomaan häntä. Kuulkaapas kaikki, hän aloitti painokkaasti ja nyökkäsi tärkeän näköisenä. Nyt tarvitaan tehokkuutta ja taidokkuutta. Minä aion opettaa teille uuden nerokkaan paketointitekniikan, joka säästää aikaa ja tekee jokaisesta paketista täydellisen. Tontut vaihtoivat huvittuneina katseita, mutta asettuivat uteliaina Toivon ympärille. Toivo asetteli pöydälle tarkasti valitsemansa välineet, kauniin lahjapaperin, nauhoja ja pienen pahvilaatikon. Hänen ilmeensä oli täynnä itsevarmuutta, kun hän valmistautui jakamaan mestarilliset taitonsa. Se on helppoa, hän jatkoi ja kohotti sormensa ilmaan korostaakseen sanojaan. 5 yksinkertaista taittoa, 1 pyöräytys ja voilà, täydellinen tonttupaketti. Pajan tontut supisivat innostuneina. Osa jo miettien, olisiko Toivon tekniikasta apua heidän omaan paketointiinsa. Kaikki odottivat jännittyneinä. Toivo veti paperin esiin varmoin ottein, mutta taitokset menivät vinoon. Hän yritti kiristää paperin, mutta nauha tarttui hänen tonttulakkiinsa ja veti senkin vinoon. Kun hän vihdoin yritti pyöräyttää nauhan paketista rusetin, koko paketti luiskahti pöydältä lattialle. No, ehkä tarvitaan vielä 1 yritys, Toivo sanoi ja pyyhkäisi otsaansa. Hän yritti uudelleen, mutta 3. kerralla paketti näytti enemmän lumipallolta kuin lahjalta. Lopulta kysyin Toivolta, katsotaanko yhdessä. Joskus yksinkertaisuus on kauneinta. Yhdessä taitoimme paperin huolellisesti lahjan ympärille, lisäsimme kauniin nauhan ja sidottiin siihen somasti pieni rusetti. Katso Toivo, tässä se on. Täydellinen tonttupaketti, sanoin hänelle hymyillen. Toivo nyökkäsi tyytyväisenä. Tämä olikin meidän yhteinen luomuksemme, hän sanoi minulle. Ja kaikki tontut taputtivat meille kannustavasti. Lopulta kaikki tontut pääsivät näyttämään omia luomuksiaan. Osa paketeista oli kääritty sanomalehtiin ja koristeltu kierrätyspitsillä. Osa vanhoihin karttoihin, joista oli tehty tyylikkäitä taideteoksia. Nipen paketista löytyi kaakaojauhetta, kanelitankoja ja jopa joulukarkkeja. Hänen piparipakettiinsa keräsi ansaitut aplodit.
oli helppo nähdä, että jokaisessa paketissa oli mukana tonttujen taikaa. Muistin samalla erään tarinan vuosien takaa. Veera Vekkulitonttu teki kerran niin kauniin paketin, että lahjan saaja ei edes halunnut avata sitä. Lahjan sisältö ei ollut tärkein, itse paketti oli joulun taideteos. Tämä muisto sai minut hymyilemään ja muistuttamaan itseäni. Joulun taika löytyy pienistä asioista ja rakkaudesta, joka jokaisessa paketissa on mukana. Rakkaat kuulijani, mitä ideoita teillä on, mihin kaikkeen paketin voisi kääriä? Ehkäpä tontut saavat teiltä uusia inspiraatioita. Jouluaattoon on enää 10 yötä ja paketteja valmistuu hurjaa vauhtia. Kiitos, että olitte mukana tämän päivän puuroporinoissa. Palataan huomenna uuden tarinan parissa. Siihen asti pitäkää mielessä tonttujen motto. Pieni ripaus luovuutta tekee joulusta entistäkin taianomaisemman. Moi moi!